Mulla on pari työkaveria, jotka kutsuu mua silloin tällä nimellä Räyhä, joka liittyy käänteisesti mun luonteeseen. Mä oon aika rauhallinen, mutta se kuuluu myöskin tuohon meidän työhön olla rauhallinen ja harkitsevainen. Mä liikenneohjaajana varmistan junaliikenteen turvallisen ja sujuvan kulkemisen. Tämän vuoden alusta on nyt työskennellyt työnopastustehtävissä meidän uusien opiskelijoiden parissa. Ei mua tästä kauhean helpolla muualle saisi. Mä tykkään tästä työstä, tässä on haasteita ja työaika on mukava vaihteleva. Lasta voi hoitaa kotona arkena ja touhuta lapsen kanssa paremmin, kun on myös silloin vapaita.